Ja oikein paljon tarjotaan tänne puolen tunnin pallon pariin, jossa pataan puoli tuntia noin jotain peliä. Tällä kertaa vuorossa on Lego Lord of the Ringulan Wii-versio. Ja onpas muuten fancy tämä alkukutskene kyllä ja onpas jännän näköisiä örkkä. En oo tosiaan kertaakaan pelannut tätä Lego-peliä. Ja tämän pelin mulle ystävällisesti lahjoitti henkilö eWilliam05, joten suuri kiitos hänelle, ja tämä peli on omistettu sulle. Pelailu, osa, tämä jakso on omistettu sulle. The world is changed. I feel it in the water. I feel it in the earth. I smell it in the air. Much that once was is lost, for none now live who remember it. Tässä on ääninäyttely! Ja tää biisi on toinen semmonen biisi, mikä on yksi mun lemppari Lord of the Rings -biiseistä. Oh my god! What? Minulta... Toimiks mun nauhoitus vielä? Nyt toimii taas äänitys, joten varmaan mä en muista mitä mä olin sanomassa, mutta ainakin nyt sen, että mun muistaakseni tää on ensimmäinen Lego-peli, jossa on toi ääninäyttely. Että tää niinku selätti, että sinällä et äänet otettu suoraan tuolta leffasta, mut kuitenkin enkä peli, missä niinku ei oo sellaista pantomiimia. Niin mut mennään pidemmittä pohjattaa katsomaan, että kummonen peli tämä on. It began with the forging of the great rings. Three were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings. Seven to the dwarf lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth. Jee, yeah, me päästään, saaks me Isildurilla pelata nättyä? Onks meillä jotain muut? Meillä on Elendif, sit meillä on Elrondi ja sit meillä on Isildur kyllä. Jee, yeah, vitsi tää on niinku, oikein tää on niinku mulla on hämmentävät fiilekset, että niinku, kun Lothrin musiikkia, joka on niinku yksi niinku elokuvahistorian parhaimmista musiikeista, ja sitten niinku Legon humoristisuutta sit siihen, ja sitten vielä niinku noitten oikeitten näyttelijöiden äänet sitten laitettu näihin, niin jotenkin hämmentää fiilis, mutta se on sinällään kuin tosi niinku siisti fiilis, että niinku et päästä pelaamaan niinku tällaista lotripeliä, joka on varmaan hyvä lotripeli, olettaa, että jos tää on niinku samaa Lego-laatu mitä kaikki muutkin pelit on, niin kaikki Lego-pelit on sinällään kyllä aika niinku saati hyviä. Ja niinku, että odotan kyllä innolla, mutta en sitten tiedä, että kummoiset copyright-jutut sitten tulee, kun on niinku oikeitten näyttelijöiden ääniä ja sit musiikkiakin vielä, että miltä sitten ei, miten YouTube tästä tykkää, mutta minä ainakin tykkään, se on pääasia. Mä en tiedä, mitä noin kolme, onks noita yrkkibossia, mitä meidän pitää. Sieltä Vinne hyppää uusi kaveri, näin. Hello, how are you today? You are so beautiful little orc. Onko osaksi toi Elrondi mitään hyviä taikoja? Second Edge. Toi on niinku vaikea saada niinku selvyyttä noissa niinku teksteistäkään melkein. Kun niinku,
Beam, tää resoluutio vähän on mitä on, niin semmoista, mutta ei ilmeisesti osaa mitään jännittäviä taikoja. Kuka sieltä meille tulee, se on meille. Kaikki kuoli siitä ja sit vaan ilmaantuu, mä ajattelin natskuleita, mut ei, kun sä tuota torne. Press select Elendil from the character with his sword, Narsil can destroy Morgul objects. No minä painan seitä. Onks mä sit Isildur jo? Minä painan seitä. Eiku oo me mitään. Miks täs niinku pystyy oikeesti niinku satti? Eiku kyllä täs pystyy vaihtaa kyllä hammo sellainen niinku. Mut tota Elendil. Niin oli Elendil. Joo joo. Mä olin koko ajan Isildur. Mut ei Isildur ole kuitenkaan. Mä on kans sitten, että jos tota, ette nyt jo niinku täs mun fanboy momentista, kun näitä musiikkia ja sun muita juttelin, niin arvanne, niin mä oon kans itse niinku tosi iso Lord of the Rings-fani. Et tota, omistan kaikki leffat pidennettynä versiona ja myös kaikki hobbitit pidennettynä versiona. Et kaikki hobbitteja mä en oo ehtinyt katsoa pidennettynä vielä, koska tota, hobbitit nyt ei mitään mun parhaa leffoja, mut mun noin Lotrin pidennetyt versiot, ne on kyllä niinku, et jos ette ole nähnyt pidennettyä versioa Lotreista, niin teidän täytyy katsoa ne, jos te haluatte. Jos te koette olevanne Lord of the Rings-faneja, niin teidän pitää katsoa ne pidennetyt versiot. But the power of the ring could not be undone. Nyt me mennään suojaan. Mä olin menossa hyökkään, mutta you safe statue. Mitä on jotain safe statueita? Okei. Okay. Jännittävää. Se on jotain uutta ja jännää, mitä ei muissa leikoissa ainakaan. Mä en muista, että olisi ollut. Kylläpä toi on iso toi Sauron, niin mä en nyt ajatellut, että se ihan noi iso. Mä en tiedä, onko se nyt ihan niinku oikeassa suhteessa niinku kirjoihin ja leffoihin, mutta niinku, mitä leffoja on kattonut, niin mä en nyt se nyt ihan noi isolta suhteessa hahmoihin näyttänyt. Mitäskö meidän pitää nyt sulle sitten keksiä? Pitääkö meidän se jotenkin houkutella se, kun se tärähtää toi maa, niin jotenkin niinku kääntää se niinku tota itsensä päin? En tiedä, kokeillaan. Se, nyt päästään tota, sinä ja sitten sinä voit sitten lyödä sitä miakkaa vähän niinku boksista, yeah. Suuttuuko hän nyt meille? Nyt hän suuttuu meille, mutta ei se mitään, koska Elendil on palas. Mä en tiedä, mä en hirveästi muista nähdä niinku tota, näitä hahmoja niinku, pysyköhän sieltä pois pystynyt. Jo Elendil sen nimi oli. Mä en niinku hirveästi muista niinku näitä. Mä en esimerkiksi muista kuka Elendil niinku oli. Mä muistan Elrondin ja Isildurin, mutta mä en muista Elendiliä. Nimi kuulostaa tulta, mut en muista. Oliko se yksi haltija? Se taisi olla se yksi haltija, se tota, se joka oli sen Kate Blanchettin kanssa tota. Tää on muuten sinällä muuten hauska. Nyt kun mä sanon Kate Blanchettin nimen niinku ääni, niin tuli mieleen, kun tässä niinku ootte varmaan saattanut nähdä ja mun kanavalla ton tota Lego Indiana Jones pelailun, tai ton puolen tunnin pelailun, niin siinä oli Kate Blanchett hahmona, niin myöskin tässä on Kate Blanchett, että tota aika hauska tällainen, että E-William 05 tota, lähetti mulle molemmat Lego-pelit sanota, missä on Kate Blanchett näyttelemässä. Haluatko sä nyt jumittaa se sun miakkas taas tähän, tota, tai nuijas taas tämän? No niin kiitos, minä voin sinua miakkailla, yeah! Harmi, että tässä on taunttinappulaa. Nyt tosiaan se Smash Bros. Tauntit paikalla. Hello. Would you like to kill me, please? I would like to run away from you and kill you when you think you kill me. Olipa hieno isku. Hieno isku, sinä. Mikä sen nimi on? Mikä ihme blackoutti muuta? Miksi Sauron? No niin. Miten mä voin enää tääkin kutsua itteni niin kuin Lord of the Rings faniksi, jos tota mä unohdan ton nimen. Mut joo, tota kirjoja mä en oo lukenut, mä oon tosiaan leffat vaan nähnyt. Tai kirjaa. Tai no siinä on sit useammat kirjat, kun siinä on 3 kirjaa, kyllä joo. Mut tota en oo mitään niinku tota keskimaan edes niinku Saagan kirjaa lukenut. Et tota, sinällään mä oon yrittänyt aloittaa Lord of the Ringsin kirjan lukemista. Mut tota, se en mä sinällä niinku jaksanut lukea sitä pidemmällä, koska sinällään kun tietää mitä leffassa tapahtuu, niin en mä oo sit, ei oo sit hirveästi ollut niinku motivaatioa niinku lukea sitä kirjaa. Ja niinku, et jos ajattelee niinku sitä, se kirja kuitenkin suht koht hidastemponen ja tyllysä.
sori kaikille, kenen mä nyt saatan vihastua tästä. Mutta sellainen varsinkin, että se olisi niinku kiinnostavaa lukea sitä, jos mä en olisi nähnyt leffoja. Mutta sitten kun on nähnyt leffa, että sitten kun yhdistää vähän siihen niinku kirjan hidastemposuuteen, niin ei ole sitten niinku hirveästi tullut niinku motivaatio sitä kirjaa sitten lukea. It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword. Eiku Elendil, oliks Elendil oli se isä? Totta! Olinpas minä nytten taas tyhmä. En muistanut, että Isildur oli se joku poika, kenen se sitten on. No niin, luodin taas. The enemy of the free peoples of Middle-earth was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever. Isildur, hurry! Follow me! Kuka haluaa olla Sauronin puolella? Sinäkö olet kiva örkki, kun olet Sauronin kaveri? Jus Sarostatsutuuni turesta, kunhan se on taas tallennuspaikka. No kiva, minä tallennan, kun sinä yrität minua lyödä. Ja musta, mä en tiedä, onkohan tässä pelissä niinku ollenkaan mitään sellaista open world juttua, niinku vaikka Indiana Jonesissa tai niinku Harry Potterissakin. Niinku Tylypahkanlinna sun muuta. Koska tää nyt vähän kielistä tallennuspaikat, vähän niinku sellaista, että ehkä saattaa olla vaan tällaista, niin kuin, että mennään vaikka tarinaa eteenpäin. Mikä kyllä sillä on ihan virkistävä kaikkien näiden niin kuin level-based systeemien niin kuin jälkeen. Mutta en kyllä vielä uskalla sanoa, koska en tiedä, että aukeeksi sitten joku level-systeemi sitten vielä niin kuin kenttäsysteemi niin kuin sitten tämän alun niin kuin tutoriaali-epilogien jälkeen. Tai mä en muista, onko epilogi nyt ennen vai, vai prologi vai kumpi tämä nyt on, mutta kuitenkin tämä esitarina. Ja sit sinua minä tarvitsin tätä haljennetta miakkaamme, mutta onneksi haljennut miakkakin hyvin tuhoaa näitä seiniä. Tää kyllä oikeesti kun tätä peli pelaa, niin tulee kyllä semmonen, että pakko katsoa kuin lotrit uudestaan. Ne pidennetyt versiot. Onks tää kun luona, mihin päästään? Ei ilmeisesti. Selvä. Kuoli sinä. Ai sieltä tulee meille liekkikaveri. Liekkikaveri on paras kaveri, mutta minä olen vihainen. Kun minulla on sormus, niin minä haluan mennä eteenpäin. Pystyykö me jotenkin niinku... Miten meillä on niinku tarkoitus... Osaako Elrond jotenkin niinku... Ampua targettia tuolta? Ei ilmeisesti. Pääsikö me... Joo, sinne me päästä. Hyvä. Vähän toi syvyysnäkö taas oli vähän se, että onko se nyt kaukana meistä vai lähellä meistä vai miten se on, mutta... Onneksi oli siinä lähellä. Kuole siinä... ei kuolekaan, kun sieltä tulee seinästä, tulee läpi joku... Rölli. Ei tule kuitenkaan rölli sentään, vaan sieltä tulee tommosia pikkusia örkkikavereita. Mä tulen lisää örkkelöitä. Örkkelöt on parhaita kavereita. Minä ainakin haluan mennä isona naimisiin örkkelön kanssa. Voin vaan kuitella, kummosia lapsia tulisi ihmisen ja örkkelön välillä. Tu svaptu Elrond tukan samtu... tämä on leijuva kaveri. Jes, leijutaan! Leijutaan. Mä vihaan, kun muus oli se aantitus, kun biisi aina päässä. Niin kun, että joka ikinen kerta, kun mä jotain pelissä niin keinun tai teen jotain, niin aina se lähtee, niin kun, että keinutaan. Keinutaan. Vaikka sinällään niin se aantitus, kun se keinutaan biisi on kyllä ihan jees. Että se on kyllä ihan menevän kuunneltava biisi. Mutta kyllä sit vähän kyllä, kun se on jatkuvasti aina päässä, niin tulee kyllä vähän sellainen, niin kun, että... Voisiko unohtaa tämän biisin joskus? Se on melkein pahemmin päässä kuin toi Lego Movie 2 yksi biisi. En spoilaa, että on nähnyt, mutta Lego Movie 2 on yksi semmonen biisi, joka kyllä soi aika helposti jää soimaan päähän. Pahemmin kuin Lego Movie 1, se Everything is Awesome. Mä en tiedä, osaks tää jotenkin Lego Blow tai tätä Silver Legoja mitenkään tuhota? Ei ilmeisesti, selvä. Eipä sitten mitään, unohdetaan se ja tullaan sitten jälkeenpäin sitten uudestaan katsomaan joskus, että ai siinä oli Sauronin patsas juttukin, mikä piti meille tuota, koska me siitä saatiin juttuja. Oi, mikä dueli näitten kahden välillä oli, mä en tiedä, mä vaan rämpätin B-tä, mutta sitten jostain syystä aktivoitu tollanen. Tuleeko sieltä meille? Ei tule sieltä meille peikkoa. Mä odotan koko ajan joku tommonen seinä aukeaa tolleen tosi aggressiivisesti, että tulee meille peikko. Mut ei ehkä tässä keississä vielä tuu, ei ainakaan leffassa tullut tässä alun jutuissa vielä mitään semmoista.
Mennään tänne, pystytäänkö me nyt heittämään se sinne ja tuhoamaan pahuus? Kyllä, minä pystyn tuhoamaan pahuuden. True Adventurer on tässä pelissä sitten ilmeisesti toi, kun saa kaikki studit kerättyä. Cast it into the fire! Destroy it! No. Isildur! But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge. Until... My precious. The ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For 500 years, it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable. What's this? A hobbit. Bilbo Baggins of the Shire. A ring. Prologue complete, free play unlocked, Elendil, pakko laulaa tän päälle, ettei tuu copyright-juttuja, new characters available to buy, avaa meille lukkoja paljon, ja sit meille tulee paljon True Adventure, me myös skippaamaan tätä, mutta me saatiin True Adventure, ja myös paljon studioja, mitä me pystytään myöskään skippaamaan, mutta meillä on jo ainakin 1,000,000 studioa, vaikka se on 33,000, mutta mun pakko keksiä jotain puuttavaa, ettei toi musiikki pääse kuulumaan sinne YouTuben algoritmeille ja content ID:lle. Ja sitten me saadaan, mikä toi on? Kummitusblokki. Eiku, aha, okei, noin verran niinku codebrickkejä normaaleja Lego-peleistä, mutta jostain syystä on tommosia valkoisia kummitusbrickkejä. Ja kontinuistu reikkiä pois tästä musiikista, vaikka se on hyvä musiikki, mutta mä en nyt halua tässä kuunnella sitä. So you mean to go through with your plan, then? Yes, yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday. You will keep an eye on Frodo, won't you? Two eyes. As often as I can spare them. I'm leaving everything to him. What about this ring of yours? Is that staying too? You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo. Bilbo. Hmm? The ring is still in your pocket. Yes. Goodbye, Gandalf. Goodbye, dear Bilbo. The road goes ever and on, down the door. Till our next meeting. Bilbo! Gandalf? He's gone, hasn't he? Ai, se ei ollutkaan tupakka, vaan se oli tee. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring, bring them all, and in the darkness, find them. Huh? This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring to cover all the lands in a second darkness. Frodo, he must never find it. Get down.
Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping? Joo, se on niinku nälleen, kun hän vaan raivoo, toi niinku Gandalfia, niin vaan raivoo vaan tossa. What must I do? Beg for the village of Bree. I'll be waiting for you. At the Inn of the Prancing Pony. I must see the head of my order. You'll know what to do. Keep it secret. Keep it safe. Musta kyllä tuntuu, että copyright-jutut on tullut jo noista Kutskenesta, kun missä mä puhun, ja musiikki kuitenkin siellä taustalla on, mutta ei se mitään, ei se mitään. Mutta ilmeisesti tässä on joku tämmönen open world-tyylinen systeemi. Musta kyllä tuntuu, että se tulee muuttumaan, että ei ole se meidän ultimaattinen open world-juttu tai jotain, koska kuitenkin jos tää koko leffasarja ikään kuin yhtä matkaa, niin miten ne sitten selittää se, me tullaan aina niin kuin tänne täällä mennään seuraavaan kenttään, että siinä ei ole mitään järkeä. Nyt meillä on ainakin Frodo ja Sämpylä meidän mukanamme, mutta miten päästään tuonne pellolle? Ehkä siihen menee täältä. Farmer Maggot's Field. Okei, hieno. Päästään Madon pellolle tai mikä ikinä onkaan. Okei, hieno nuoli. Mä ihmettelin, mikä siellä heilu, mutta se olikin nuoli. No! Frodo! Mary, it's Frodo Baggins! Hello, Frodo! Get out of my field! Oh, that was close. I think I've broken something. Huh? Get off the road! Quick! Tuleeko meille stealth-missioni? Tämäpä on jännittävä. Minä luulin, että tämä on vain Kutskene, mutta ilmeisesti tässä tehtiin vielä superpelottavampi kuin meidän pitää steltata. Onko Sami vahva? Osaako Sami vetää siitä? Osaa! Joku hetkinen. Tinderboxi, speidi. Sytytäs tulitikku se kautta. En mä tiedä, mutta okei, ilmeisesti ei voida, mutta miten mä se chetasta se niinku voi? Onpa jännittävää. Se saa niinku Samin kuin tolle, niin me tälläkin on. Okei, okay, kun panna chetaa, niin joka hammolla on ilmeisesti joku tommonen kykysysteemi, mihin ne saa niinku jotain omitollisia juttujansa. Tehän on siellä. Pitäis meidän jonkin piiloon tänne? Haluat hee! Hän ei kuule mitään. Pick up items. Ja sitten aim. Ja release. Boom! Yeah, ja sitten jos siitä lähti valot pois. Okei! Okay. Ymmärrän. Siinä oli kotka on meidän valon lähteemme. Hyvänys. Joo, käppäs Sami vähän kaivamassa hevosen jätöksistä aarteita. Uutta syytävää. Mikä hän on? Hän on meille uusi tuollainen heitettävä systeemi. Heitetään vähän hevosen juttuja sinne, niin kyllä auttaa. Ja sitten tulee tiittiri. Paljon yhtäläisyyksiä Lego Indiana Jonesin. En tiedä, että oliko toi niin kuin, ei kyllä mikään näistä mun yhtäläisyyksiä, mitä mä oon tehnyt, on varmaan ollut mikään niin kuin, tarkoituksellinen, mutta kuitenkin hauskaa, että oli se kivi ja sitten toi Kate Blanchett. Miten? Sain mä sen? No niin, hienoa. Mä ajattelinkin, että miten se on tarkoitus saada. Mitä? Oliko toi siis niinku, että se... Okei, siinä menee niinku valo tolleen niinku edes takaisin tuon hevosen mukana. En tiedä, mitä sekään niinku mitä järkeä siinäkin on, mutta ainakin niin se nyt toimii, niin... Uskotaan. Siinä on meiltä on pikkujuttu. Pääsääkö, oleks me niin pieni, että pääsää siitä niinku läpi vai?
ainakin niin kuin Lego Dimensionsista mä oon nähnyt noita samoja luukkuja, niin ainakin niistä pääsee pikkuhahmolla läpi, niin olettaisiin, että tästäkin pääsee itse omistaan pikkuhahmosta, kun pääsee Lego Dimensionsista näistä läpi, niin ET on sellainen, mikä pääsee, minkä minä omistan, ja myöskin Beetlejuice. Mutta sitten on niitä muitakin hahmoja, mutta ne nyt ainakin mitä mä omistan. Taisi olla muuten taas Adventure Time Jakekin taas itse asiassa päästä, mä oon ihan sitä varma siitä on, mutta taisi olla. Pääsikö mä, että miksi me voidaan hyvää täältä alas, vaan otas vielä on Frodo, kyllä sä mitä pääsee omin neuvoineensa sitten alas nopeammin. Sam can use his crow plants from certain... Hei, Sam, haluatko tuossa alas itsenäisesti vai... Tai no mun täytyy sit varmaan hakea sut sieltä niinku ne, kun et sinä pääse sieltä itse alas, kun sinä olet niin riippuvainen mestari Frodosta. Frodo-herrasta. Miksikä ikinä sä sitä kutsutkaan. Noin, mutta nyt sinä pääset sinne mukaan ja pääset nyt kasvattamaan vähän kukkia sieltä. Me voidaan antaa sitten tolle Natskulille kukka, kun se tappaa meidät. Ja semmonen onnittelukukka, että onneksi olkoon estit sodan örkkien ja ihmisten välillä. The hour grows late and Gandalf the Grey rides to Isengard seeking my counsel. Saruman. So the Ring of Power has been found. It was in the Shire, under my very nose. Sauron is gathering all evil to him. You know this? How? I have seen it. A Palantir is a dangerous tool, Saruman. The hour is later than you think. Sauron's forces are already moving. They will find the ring and kill the one who carries it. Frodo. We must join with Sauron. When did Saruman the Wise abandon reason for madness? Ui, mikä first person taistelu, onpa hassua. En kyllä ihan mitään, kun oon ajattu, että se jatkuu niinku first personille täällä, että pääsee oikein liikkuunkin first personille, mut ei sentään, se olisi ollut jo liian awesome. Okei, siitä ei pystytä sitä, kun sillä on joku tommonen todellinen kilpisysteemi, minkä hän on varmaan saanut voimia. Oi jaha, Sauronilta vähän niinku salaisia voimia saanut sinä, niinkö? Niinkö, mutta onneksi lift? No kyllä, kiitos. Minä haittan sut ikkuna. Pum, tai oveen, mikä ikinä onkaan. Yeah. Miltä tuntuu toi? Miltä tuntuu saada harmaalta velholta turpaa, vaikka sun pitäisi olla paljon voimakkaampi, kun sä oot valkoinen? Miltä tuntuu? Tuntuu varmaan tosi hyvältä. Kyllä mullekin kyllä tuntuisi hyvältä saada Gandalfin taikoja omaan kehooni. Mutta Sarumani ehkä joo, no en mä edes tiedä mihin tuo suunta tuossa nyt tuosta jutusta nyt lähtee edes liikkeellekään, mutta odotetaan, me saadaan taas lennetetty sitä nuosiin taas vähän, teet salamia lattiaan. Haha, salamia lattiaan, haha. Ja sit vähän ananasta siihen mukaan vielä, että saadaan kunnon pizza, vaikka ananas ei kuulu pizzaan, mutta kyllä Gandalf varmasti tykkää ananaspizzasta. Mihin me sit halutaan ampua? Mä haluan ampua sen tuohon oveen tuolla. Sinne, kun mä vaan just jotenkin tuolla tattista käänsin vielä liikaa. No, seuraavaksi menen tuonne oveen kyllä. Mua kyllä kiinnostaa, että jos mä niinku laittaisin tosi viiremaan tuohon noin, niin onks toi niinku, että kuka toi hahmo tossa, joka vilkkuu, että saisiks tähän niinku... Että niinku, et miten ne selittää sen, että tähän tulee niinku joku toinen pelaa tähän mukaan. Et yllättää täällä on niinku joku niinku Frodo tai Sam täällä niinku taistelemassa Sarumani vastaan niinku ton Gandalfin kanssa, että selvä! Kyllä se on varmaan Gandalf kuin tällainen telekinesia taika. Se on ihan järkevän kuulosta kyllä. Boom! Ja sit siellä vielä boom, kun siinä osuu sit siellä muuhun, mutta nyt sä vähän väsähdät siihen, kun sinä oot jo vanha mies, niin siinä väsyy helposti. Tuossa on kuin tuoli, mihin mä halusin kyllä ehkä mieluummin se heittää. Boom!
Vaan sit se meni silti kuitenkin oveen suuntaan. I gave you the chance of aiding me willingly, but you have elected the way of pain! Ja nyt olemme taas täällä, pääsemme tallentamaan. Kiitos, patsas. Sinä olet ystävällinen. Jee, ei mennä takaisin sinne maan alle ja älä tuu ikinä takaisin. Mitä sä, kun sä oot kyky, sä oot chakkilattiakyky. Mahtavaa. Press sieltä, okei, sieltä uudestaan, sit se menee siihen slottiin. Selvä, mun minä pisen chakkilattia siihen. Sitten minä haluan ottaa toisen chakkilattian. Onko me mitään? Mutta on aika tyhmä, että se pitää niinku pistää ehkä tuon slotti, että mä voin vaan ottaa sitä niinku kiinni ja sitten mennä. Okei. Mä sit sieltä tulee meidän seuraava shakkilaatio. Mä pisin vaikka sit siihen, okei. Ja sitten tota siihen. Onko se nyt, se on nyt valmis? Kyllä. Nyt me saadaan kiveä työntää. Mun mennä tulla aivastus. Se on ärsyttävä tunne kyllä, niinku kaikista ärsyttävän tunne melkein. On se, että on niinku, että tekee mieli aivastaa, mutta sitten se aivastus ei tuu. Se on niinku ärsyttävää. Mihin sinä sitten menet? Mutta sitten tota ei, toi ei mene sinne meidän Zeta-ihmeen valikkoon, mikä on kyllä jännittävää. Jep, ja sitten valo taas lähti pois. Mä en tiedä, minkä takia tuosta Natskulista tulee valoa tänne niinku tälleen. Niinku, että Natskuli mitä se on niinku pimeyden joku tyyppi, mutta silti se niinku tulee se valo niinku sen hevosen mukana. Se on tommonen merkki. Ai saa Sami, tuppas antamaan meille vähän kukkasia taas. Jei, et älä tule paha kakku, tule hyvä kakku. Tule meille iso kukka. Nyt vastaa se härme, että mä en pysty tekemään sitä vitsiä suoraan. Niin kuin, älä tule paha kukka, tule hyvä kukka. Mut nyt se ei enää niin hauska, kun mä joutuisin, tai mä en saanut sattia spontaanista sanottu. Höh. Enpä ole nyt yhtään vitsikä. Osaako sitä joku meri? Sitten me saamme meriin tänne. Kun meillä on merejä täällä. Paljon merejä siellä. Kyllä, okei. Hieno, mä en tiedä, mulla on ne koko kaikki tyypit tuo niinku tolleen. B. Ui. Se oli kyllä haastava quick time eventti. Ui. Tuleeko jopa aalta joskus? Ei kun B:tä. Wautsi. Mä oon niin hyvä kalastamaan. Olispa kalastaminen oikeastikin noin hauskaa, tai niinku noin helppoa siis. Silloin mä jopa saattaisin harrastaa sitä. Se on niinku pienenä jostain, että niinku, tai niinku, että tiedän ne minkä takia, mutta niinku, että ei sellainen niinku toi kärsivällisyys vaan niinku koskaan tota pienenä riittänyt onkimiseen. Et siinä on niinku nykyään ehkä niinku sit se voisi olla ihan jees, mutta niinku, että pienenä se tuntuu vaan niinku niin tylsältä ja semmoiselta, että ei niinku saanut. Tai ettei niinku tehnyt mieli ollenkaan niinku onkia, just kun niinku oli vaan istui jotain pari tuntia jossain ja sitten ei tullut mitään. Ja sitten on niinku, että nääh. Ja sitten kun sitä ei pienenä oppinut siihen onkimiseen, niin sitä niinku nyt sit aikuisena katuu sellaan harrastettua. Mikä on kyllä sääli. Ja toi on myöskin sääli, että sä et tippunut tuohon veteen. Mä olisin niin halunnut tiputtaa sut. Jukanius, ai niin, tuupas tuupas antamaan taas vähän. Pystyis mä tekemään itseasiassa näin? Mä voin vaan kutsua sen Samin niinku... Okei, en. Höh. Boom! Siihen sä räätse. Ti. Oi, valo tuli... Mä en tiedä miksi se valo tuli tolleen niinku vaan yhtäkkiä siihen, mut ei se mitään. Ja valoja mistä tappaa niinku suoraan, et ei niinku edes Natskuli tuu niinku huomaa meitä tai mitä, vaan se valo vaan niinku tappaa meitä. No ei siinä, no voit sitäkin lyödä, mut niinku mun oli tarkoitus heittää sinne amperipesano. Tähdätään sitten näin, niin sitten se menee ainakin varmasti sinne. Jei! Ota siitä vaan, kärsi, sinä, Nazguli. Harvemmin noin on niinku Hunger Gamesin noita amppareita, jotka niinku myrkyttää sen ihan tota täysin ja tappaa sitä kautta. Ui, olemmepa mennyt sneakejä, kun menemme sieltä ruungon alta. Jee. Yeah. Ja sitten, niin kuin, että mä en tiedä, minkä takia meidän on pakko mennä tohon suuntaan, mihin tuo Natskulikin menee. Miksi me voidaan vaan tyli kiertää jostain kauempaa tai jotain, mutta
ehkä se nyt sit niinku täytyy mennä tänne, koska tämä on vähän niinku 2D-tä, mut kuitenkin 3D-tä, niin ei voida lähteä niinku tännepä esimerkiksi menemään. Heippa! Selvittiinkö me nyt tän elossa? Ilmeisesti kyllä. That Black Rider was looking for something. I have to leave the Shire. Sam and I must get debris. Buckleberry Ferry, follow me. Uitaus toi juoksukohtaus. Toi juoksee ilmeisesti automaattisesti, mä voin mennä sivulle ja sitten ilmeisesti hyppää. Joo. Selvä, hienoa. En usko, että tää nyt mitään supervaikea on, koska Lego-peli. Pasi, me pitää mennä, se tuli lähelle. Ja kun me pitää mennä sit, saadaanko me sit studea, kun me mennään niinku läpi vaan tollasista. Mä ajattelin niinku niistä, että me tyyli menettäis sydämit. Ei kun me onko menetty yksi sydän, niin ehkä sit menettääkin sitten. Okei, en tiedä. Oi jaa, sieltä tuli. Okei, pitää väistellä vähän noitoista vähän tarkemmin siitä. Mua kans vähän ihmetyttää, että tässä ei tule niinku, tässä ei niinku mitään muita ääniefektejä muuta kuin toi studien ääni. True Adventure. Tässä pelissä tuntuu, että on helppo saada noita True Adventure, koska me ei olisi niinku hirveästi tutkittu kenttiä, me vaan niinku saadaan noita. How far to the nearest crossing? The Brandywine Bridge. 20 miles. The Black Rider vedettiin. Taas pitää laulaa, vaikka varmaan copyright-jutut on jo tullut, mut ihan samaa. Vedetään nyt varmuuden vuoksi tästä näin Mirri ja Pippin. Pippinille ei ole ilmeisesti mitään kykyä. Ainakaan ei pelattu niinku sillä new characters available to buy. Tääkin on kyllä ihan siistiä, että niinku avautuu tuonne. Oletetaan vähän kyllä näyttä sinällään tossa niinku taulukossa olevan noita hahmoja, kun on tottunut Lego-pelissä jotain niinku 100 hahmoa tyyliin. Mut sinällään niinku pieni määrä hahmoja on mun mielestä hyvä, koska niinku et esimerkiksi niinku Lego Dimensions tekee se just tosi hyvin, että siinä on vähän hahmoja, mut jokainen hahmo on niinku tosi uniikki. Et kun miten sit niinku normaali Lego-peleissä on niinku tosi paljon just sitä, että on niinku on niinku saatti niinku kopioita hahmosta ja sitten on jotain eri vaatteisia hahmoja niinku lasketaan omiksi hahmoksensa ja semmoista, että se ei niinku sinällä ole niinku mitenkään hirveä tyydyttävää sit omista kaikki niitä hahmoja. Näin, okei, joo, ilmeisesti niinku teoria niin oli oikeassa, että näitä open world kohtia sitten niinku tulee uusia niinku kuin mitä tähän peliin menee. Nyt ei enää olla siellä konnussa, vaan nyt ollaan täällä metsässä tekemässä näin, mutta näin, tulkaa mukaan ensi kerralla, ensi videoissa. Tässä oli tämä puolen tunnin pelailujakso. Jälleen kerran erityiskiitos eWilliam05:lle. Erittäin anteliasti hän lahjoitti tämän pelin. Ja jos haluatte nähdä sen postivideon, missä hän mulle tämän pelin lahjoitti, niin linkki siellä löytyy videon descriptionista. Tai sitten tässä videon lopussa tulee myöskin näyttöön klikattava linkki siihen postivideoon. Joten näin, mutta kiitokset oikein paljon katsojille. Ja tulkaa mukaan ensi kerralla uusiin videoihin, uusiin puolen tunnin peloihin, ja ensi kertaan se on moi moi. Mä haluun vielä ton, mä haluun vielä ton, mä haluun vielä sen, yes!